Unohtakaa jalkapallon maailmanmestaruuskisat, olympialaiset ja Miss Universum-kilpailut. Näin aloitti arvovaltainen amerikkalainen aikakauslehti Newsweek juttunsa tuoreimmassa numerossaan. Lehti on valinnut Suomen maailman parhaaksi asuinpaikaksi. Kirjeenvaihtajamme Päivi Sinisalo, kuinka todennäköistä on, että Suomi-kuva kirkastuu nyt kertaheitolla siellä Atlantin takana? No kyllä se takuulla kirkastui. Newsweek-lehtihän on todella erittäin arvostettu Yhdysvaltain toisiksi suurin viikoittainen aikakauslehti ja levikki lasketaan miljoonissa ja se leviää täkäläisten markkinoiden lisäksi ympäri maailmaa, joten kyllä tämä juttu kantautuu laajalle. Suomi siis todettiin parhaaksi maailman maaksi asua. Mihin tulos perustui? Lehtihän on ottanut tämän aiheen ilmeisen tosissaan ja kyseessä on ensimmäinen kerta, kun se on tehnyt tällaisen luokittelun. Tieteellisenä kriteerinä käytettiin muun muassa koulutusta, elämänlaatua ja terveydenhuoltoa ja erityisesti Suomen koko koulusysteemi sai valtavasti kehuja lehdessä ja siinä todettiin, että maa on hieno paikka asua pitkästä talvesta huolimatta. Lehden työ kesti kuukausia ja sillä oli apuna arvovaltainen asiantuntijoukko, jossa oli mukana muun muassa Nobel-tason tutkijoita, joten ei tämä todellakaan ole mikään huuhaa juttu. Kiitos Päivi ja onnittelut sinne Washingtonin sinullekin. Meillä puhelimessa myös ulkoministeri Alexander Stubb. Iltaa ja onnittelut. Teidät tunnetaan myös kovana urheilumiehenä, joten pitääkin kysyä, että miltä nyt tuntuu? Kiitos oikein paljon, Peter. Tuntuu erinomaisen hyvältä. Mun mielestä on mahtava juttu ja Suomelle yksi vuoden parhaimmista uutisista. No hallitus ei kai kuitenkaan voi ottaa ihan koko kunniaa tästä itselleen. No hallitus ei todellakaan ota tästä kunniaa, vaan tästä kannattaa ottaa noin 5,3 miljoonaa suomalaista täyden kunnian itsellensä. Me ollaan aika itsekriittinen kansa hirveän usein. Mun mielestä maailmalla hyvin tiedettiin, että me ollaan maailman kilpailukykyisin maa, meillä on maailman parhaat koulut, mutta se, että sitten meidät vielä rankataan tällaisessa lehdessä ykköseksi, niin mä uskon, että tämän kanssa voidaan elää pitkään. Ja ihan konkreettisesti vielä, minkälaista ja kuinka suurta hyötyä tällaisesta ykkössijasta ihan oikeasti voi olla? No mun mielestä tästä on jättiläismäinen hyöty. Me tullaan nyt näkemään seuraavien päivien ja viikkojen aikana paljon keskustelua maailmalla tästä. Siis se on ihan sama mikä se maa on, joka ykköseksi rankataan. Otetaanpa vaikka esimerkkinä Bahrain. Niin tulevaisuudessa puhutaan aina Suomesta, siitä maasta, jonka Newsweek rankkasi ykköseksi. Me varmasti voidaan ottaa pientä taloudellista hyötyä, me voidaan ottaa tästä myös vähän niin kuin henkistä hyötyä. Ja sitten mä oon myös varma siitä, että Jorma Ollilan brändiryhmä ottaa tästä kaiken hyödyn irti, että tämä on positiivinen hyvä juttu. Ja mä todellakin meinaan, että tämä on hyvä juttu meille kaikille suomalaisille. Kiitos ulkoministeri Stubb, tämä oli saavutus.